Nuohousyrittäjän toimenkuva jakautuu selkeästi kahteen päätoimialaan, niin sanottuun mustaan nuohoukseen ja ilmanvaihtoon liittyviin tehtäviin. Ilmanvaihtojärjestelmien tarkastukset, puhdistukset, huollot ja mittaukset muodostavat yhdessä nuohoojan perinteisten tehtävien tulisijojen ja savuhormien kunnon tarkastamisen ja puhdistamisen kanssa palveluvalikoiman rungon. Nuohooja tekee myös savuhormien tiiviyskokeita ja videokuvauksia sekä korjaa savuhormeja. Lisäksi nuohooja puhdistaa lämmityskattiloita ja tekee palamistapahtumaan liittyviä hyötysuhdemittauksia. Nuohousalan keskusliitto ry on perustettu vuonna 1932. Liittoon kuuluu runsaat 300 jäsentä. Liiton varsinaisia jäseniä ovat yksityisyrittäjinä toimivat nuohoojat ja nuohousalan yritykset. Liittoa johtaa syyskokouksessa valittava 7 henkeä käsittävä hallitus, johon kuuluvat puheenjohtaja, 2 varapuheenjohtajaa ja 4 jäsentä. Liiton tärkeimmät yhdyssiteet jäseniinsä ovat jäsenkirjeet, joita lähtee vuosittain reilu 10 kappaletta. Liitto järjestää vuosittain 4 suurta tapahtumaa. Kevät- ja syysopintopäivät, pelastusviranomaisten ja nuohoojien neuvottelupäivät sekä nuohoojien täydennyskoulutuspäivät.